No niin, Julis Mubex täällä taas, terve, ja nyt sitten vähän spessumpaa video, eli 200 tilaajaa täynnä, kiitoksia teille kaikille. Ja nyt olisi sitten vähän erikoisempaa videoa tosiaan, eli mä nyt sitten tämän kiväveen voittajan julkaisen, mikä ikään kaikki ei tästä varmaan edes tiennyt, mutta näin vaan, harmi vain kävi. Mä silloin joskus, kun mä tätä Metroa pelasin, niin mä tätä mainostelin ja näin, mutta niin en mä oo sitten nyt enää uusi twiittiin näin vanhaa kivääveitä mainostaa, niin. Niin. Eli, tässä on 20 tykkää, mähän mä ensin, että 25 tykkää se vittu, mutta näin kauan eikä silti tullut ilman, että mä pahimmin oon mainostanut. No, kyllä mä niistä tosiaan johonkin mainostin, mutta niin. Ja sitten se voittaja lasketaan näistä 19, koska joku on painanut tykkää, mutta ei ole muistanut kommentoida. Tai sitten se on ollut minä, eikö mä kommentoida, eli mäkin voi voittaa. Jee! Mutta nyt sitten kirjoitetaan random.org. Ja täältä, eli se oli 1-19, eli ensimmäinen voi voittaa ja 19 ei siltä väliltä. Sitten tämä arpo nyt. No niin, te nyt voittaja julkaistaan noin, ja 9 on voittaja, ja 9 on, kun mä pääsisin tuonne, saatana mä en pääse, vittu miten tuo kuva nyt näin meni, mä en saa käyttää tätä bändikämeä, kun mä oon tottunut käyttää Frapsia. No mennään uudestaan mun YouTube-käyttäjälle. Näin, ja en tiedä vaikka sen näin menee, niin ei kai se haittaa. Ei viitti liian monimutkaiseksi, kun minkä vetään, niin. Joo, katsotaan täältä. Ei laita sitä videoa soimaan lupu. Ja, eli 9. Ja lasketaan alhaalta ylös, koska ensimmäistä lähtee. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Traktoripumppi on voittaja, onnea voittajalle, mä otan yhteyttä ja laitan pelikoodin tulemaan Steamihin tai siis laitan varmaan yksityisviestillä, mutta joo, se oli tämä video tällainen, mä en nyt oikein parempaakaan tai muutakaan keksinyt tälle spessuvideolle sitten oikein, niin tuota, niin, pitää katsoa sitten, jos jotakin muuta keksii spessuksi joskus toisten, mutta niin näin. Tämä video olisi nyt sitten tällainen, että joo, katsellaan ensi videossa se on. Moi moi, moikka moi!